jutun ja illan kuvio on se, että mennään Warwickin linnaan ja sieltä mennään Nottinghamin metsään, että siellä nähdään. Todella jees. Tää kyllä kans niin olla parkkileilloissa ohjaajana. Tänäänkin mennään Yorkshire Railsiin ja itse tuli danseikin retki. Älä tuu! Siis ihan ekaksi me mennään Lake Districtiin ja sit sieltä jatketaan matkaa. Ja mitä vitsiä, tää maisemaa, voi! Siis mitä Perttua? Tänään me ei ajatelkaan paljon, vaan ollaan vaan Edinburghissa. Moi! Tänään mietittiin, että mentäis Loch Nessiin uimaan ja sen jälkeen suuntana on Isle of Skye. Pysy mukana. Joo, eli tänään lähdetään valottaan Britannian korkein vuori ja meininki on kyllä täällä Skotlannissa niin huikea, että eihän tällaista ole missään. Riede, kuulkaa, tänään me mennään vaeltelemaan. Moro moro. Tänään tosiaan lähdetään ottaa noin irkut haltuun ja sieltä eka Pohjois-Irlantiin sitten normirkkuun ja nyt otetaan homma himaan. Friki hyvä päivä tulos oikeesti. Nyt mennään Ring of Kerrylle ja sinne puntille. Joo. No me vähän mietittiin muikunkaan, että tänään lähettäis Irlantia kiertämään. Tänään Dubliniin pitäis lähteä ja Jaakko menee autolla ja itse ajattelin lähteä juosta sinne, niin. Ei, mitä, jaha. Tänään mennään Britteihin. Ollaan snowboardilla Huntsman rannalla, mut sillä ei mitään väliä. Onko se leffa kuvattu täällä vai ei? Samat maisemat täällä joka tapauksessa. Kahvia. Itse täällä lähdetään Tomikaan kertelee jonnekin. En tiedä mihin. Ihan sama. Mallamalla. Vaelluksemme tähän asti on ollut hyvin pitkä, niin Jaskan vaellus kuin myös minun vaellukseni. Ja tänään lähdemme rakkaan veljeni Jaskan kanssa viimeiselle matkalle. Moro moro, meillä alkaa toi reissu olemaan lopuillaan pikkuhiljaa ja lento lähtee Suomen parin tunnin päästä tossa. Mitä? Eikö me juosta lähdetä sille mitään? Mä en toi Erkki kyllä tiedä, mulle ei riitä usko toi Itämeren ylijuoksu. Jaha.